moi! Lopeta se moi moi mikä liian juttu, koska katsojat nytten katsoo sinua. No sori vaan. Mulla on nyt muuta tekemistä, joten moikka. Eli moi. Täällä on Doraemon LPS. Elikkäs. Me tehdään kaikenlaisia täällä videoja, piirustuksia ja jotain. Ja näin ja näin ja näin. Olisiko mun pitää laittaa taikurihattu? Jatkan nyt vaan videoa. Okei. No. Pinki. Ja mä nyt näytän teille aloitusvideon. Ja mä oon tullut tänne Cat TV:stä. Sen löytää Blueberry Pet Shop, jos kirjoittaa sen. Ja sinne Cat TV:seen niin tuu kyllä varmaan videoja ehkä, koska ei jaksa tehdä siinä mitään videoja ja mun kaveri on lupannut sen kai, koska ei kukaan jaksa lähteä videoihin, joten me alettiin tehdä uusi kanava. Ja se TikTok, eli eka videotekijä, niin se kyllä jatkaa sen kanavaa. Ja mä olen Ipsaa. Hehe. Oikeesti, oliko sun pakko? Tää on mun aloitusvideo, joten lähde pois. Lähde menee tai jotain. Niin, mä en keksi mitään sanottavaa enää, joten moikkelis, moi! Tell me like a Hellcat.